Jees. Täällä ollaan Trotsinajaksissa seuraavana päivänä, oikeastaan aamulla. Käytin kaupassa ostamassa ja todettiin, että ihan sama mitä ostat kaupassa, niin maksaa aina alle 20. Vaikka kuinka paljon yrität stäkätä. Mutta tätä ostettiin aamupalaa ja vähän tuliaisia. Ja en tiedä, kerrottiinko me ollenkaan vielä, että miten se meni se eilinen keikka, mutta meni kyllä ihan älyttömän hyvin. Siellä oli niinku varmaan joku yli 5000 ihmistä ja kaikki oli ihan mehuissa, että en mä tiedä. Yksi niin kyllä varmaan paras keikoista, mikä parhaista keikoista mitä ollaan ikinä soittu. Kyllä yleisö mylvi, kun siellä heitä huudattiin. Niinpä. Olivat kyllä ainakin elossa. Ainakin olivat erossa. Mutta ei siinä lähdetään näin sinne Rivnän päin seuraavaksi. Ja se on semmonen ukrainalaisittain kevyt 10 tunnin ajo. Mutta sen takia on niin aikaisen aamulla liikkeellä. En mä tiedä. Tää oli kiva paikka. Tää on ollut mun lempparipaikka tähän mennessä. Niin sekä tää keikka että tämä koko kaupunki. Kyllä voi suositella, että on siitä tulla käymään. Mutta eipä siinä. Älkää tulta tähän hotelliin. Tää hotelli on vähän sellainen. No. Täällä ei oo vessapaperia. Hotellissa tosissaan ei oo vessapaperia ollenkaan. Siellä ei ois paikkaa niinku sille vessapaperirullalle. Mitä tämä on? En mä tiedä, ehkä ne unohti laittaa sen tai jotain. Kaikki, muuten kaikki on ollut kyllä ihan tosi ja sit ei mitään hätää. Pitää käydä jossain bensiksellä vessassa. No mut ei siinä, lähetään pakkalla autoa ja lähdetään ajaa sinne. Se on oikein keikkapaikka. Ihan vitun kova. Ihan vitun kova. Короче, это пиздец по goodbye.